kokonainen leiri Lanitsassa jäänyt mieleen. Sitä on muutama vuosi. Koko sen viikon sato hävyttömiä määriä Keski-Euroopassa vettä. Ihan kuin ukkosmyrsky olisi ollut koko leirin ajan. Ja kuitenkin meillä oli määräviikkoja siinä melko alhaisessa lämpötilassa piti tehdä harjoitukset. Niin joka päivä, kun me siihen vesisateeseen mentiin, mietittiin, että ei tästä tule mitään. Kun ne yhdessä mentiin, niin me saatiin oikeasti tehtyä siitä tosi hyvä leiri, tosi hyviä harjoituksia. Olosuhteet oli ihan järkyttävät koko leiriajan, mutta miettii sitä, että mä olisin tehnyt sen yksin sen leirin, niin hyvin todennäköisesti mä olisin vilkassut siis ikkunasta ulos ja katsonut, että ei tänään kannata mennä ulos, että nyt ei ole semmoinen keli. Mutta yhdessä siinä pystyy oikeasti tekemään isoja asioita.